Ajatuksissa ei edes käynyt, että minä kasvatan ison firman. Mutta se vaan kasvoi sitten ruoka-alusyydessä. Niin. Pikkuhiljaa. Osuuskassa tai osuuspankki oli silloin Sonkarilla ja siinä oli silloin poliisilaitos. Ja ne lähti pois ja pankinjohtaja sanoi, että heillä on tuossa vapaat tilat, perusta siihen. No, eihän minua tarina monta kertaa yllyttää. Elettyä elämää 46 vuotta putkien parissa aitojen savolaisten muurinpohjalettujen voimin. Miltä tämä yrityksen nykymeno näyttää? No, tämä näyttää erittäin hyvälle ja on hyvin kiitollinen lapsille, niin että lähtivät kaikki jatkamaan tätä yritystä. Ja lapsenlapsetkin on jo mukana. Ja asiakkaille olen kiitollinen ja meillä on hirveän hyvät työntekijät. On hyvä jatkaa. Ja suuri kiitos myös minijöille ja vävyille. Ne on hirmu hyvin hoitaneet minun lapsia kuin myös lasten lapsia ja lasten lasten lapsia. Mahtavaa kuulla. Teillä sukupolven vaihdos tapahtui vuonna 2005 ja tämän jälkeen kasvu on jatkunut. Onko avainmenestyksen lopulta Kittilän etäpiste eläköityvälle isälle? Kyllähän sitä näin voidaan sanoa, että 600 kilometriä on tehnyt hyvää, koska isä muutti Kittilään vuosituhannen alussa. Meillä oli sitten sisaruspari vielä jäässä ja saatiin paljon vastuuta, jonka kanssa pystyttiin toimimaan eteenpäin. Onneksi asiakkaat on kiittänyt siitä ja ollaan pystytty hoitamaan urakointia fiksusti eteenpäin. Yritykselle tulee myös eteen haastavia aikoja. Kuinka käsittelette niitä? No yhdessä tietenkin niin, että meitähän on jokaisella vähän semmoinen oma ala, mitä tehdään tai juttu tässä firmassa. Ja sitten se, että kelloon kun ei kukaan kato, niin aika vaikeistakin asioista on silleen selvitty. Ja kyllä tässä nyt rupeaa jo näyttämään siltä, että putken päässä valoa näkyy. Yritys perustettiin vuonna 1979 ja 80-luvulla laajeni Vieremälle, Lapinlahdelle ja Iisalmeen. Te olette ollut mukana kasvussa ihan lapsesta saakka ja minkälaisia kokemuksia ja muistoja teillä on tuolta Ylä-Savoa kierrellessä auton takapenkiltä? Päällimmäisenä mulle on jäänyt mieleen, että kun piti aina itselle viihykettä keksiä siihen ajomatkojen ajaksi ja oli sitten tämmöinen vanha puhelinmuistio, missä oli aakkoset ja niitä siellä kovasti sitten tankkailin ja 3-vuotiaana opin ne aakkoset. Ja myöhemmin mulle kävi sitten ilmi, että aakkoset on joka paikassa ihan samassa järjestyksessä, ei pelkästään siinä äitin puhelinmuistiossa. Ja sitten kun oli nämä Ylä-Savo-kierrokset kierrelty ja oli jo vakiinnuttu tänne meidän nykyiselle toimipisteelle, niin olin Jonin kanssa samassa toimistossa ja ensin askeleita Aalle ottamassa, kun en ollut kouluja käynyt, niin sitten Jonilta joutui paljon näitä alan kysymyksiä esittämään ja saattoi tulla sama kysymys 5 kertaa samana päivänä, mutta yksi kysymys oli sitten semmoinen, mikä niinku vastaus jäi kerralla mieleen, että kysyin Jonilta, että onko tulppa ja hattu sama asia? Ja muistatko mitä vastasit? Kyllä, minä hyvinkin muistan. Niillähän on hyvin vissi ero, eli hattu laitetaan aina päähän ja tulppa voidaan laittaa vaikka kysyjän takapuolella. Kuinka te yhdessä juhlitte onnistumisia? Meillä on perinteenä semmoinen ollut, että 5 vuoden välein niin kutsutaan kaikki asiakkaat ja yhteistyökumppanit ja henkilökunta ja sitten on vähän ruokaa ja juomaa ja pistetään jalalla korreessa. Vuonna 2018 yritys laajenti toimintaa myös Kuopioon ostamalla osuuden Savon LVI-talosta. Miten te saatte teidän yhteistyön teidän sisarten välillä pelaamaan? Hyvinhän se meillä suljuu. Aikoinaan sisarusten kanssa kahvipäivästä tehtiin suurin piirtein päätökset, että mitä tehdään ja minnekä mennään. Nykyään ollaan käyty sitten HHJ-kurssi ja sitä kautta viety vähän niin kuin pidemmälle tätä hallitustyöskentelyä. On johtoryhmää ja muuta olemassa, mutta edelleen se on tärkein, että me luotetaan toinen toisimme ja uskotaan, että kun on annettu tehtävässä, niin se tulee sitten varmasti hoidettua.
Perheyrityksellä takana jo 46 vuotta. Mikä saa jäämään klaaniin? Joo, tosiaan silloin aikoinaan mummo pyysi minua tänne töihin ja en kyllä silloin vielä ajatellut, että tulisin tänne välttämättä jäämään, mutta sitten taas toisaalta ei ollut vielä ajatusta, että mikä sitä isona haluaisi olla. Ja onhan tämä perheyritys ollut semmoinen turvallinen kasvuympäristö kyllä miettiä, että mitä haluaa tehdä ja sitten lopulta löytää oma paikka täältä yrityksestä. Hienoa kuulla. Milloin setien ja tädin jutut kyllästyttää eniten? Ei onneksi vielä ole päässyt ainakaan liikaa kyllästyttämään, että kyllä tämä perheyritys on vähän semmoinen, että ei kannata kaikkea aina päästä niin ihon alle, että meillä kaikilla on hyvät ja huonot päivämme. Varmasti.